Hello. Hello. Henri! Mikä pössy? Tämä just. Sinne uskalla edes kurkata, saatana. Pitäisikö mennä sisälle vai? Mitähän sitä tekisi? Vittu! Kiitän! Siellä on tällainen taktiikka tässä hommassa. Ehkä te jouluun mennessä pääsette perille. Lähetään tästä. On kyllä varmaan. No, tulee vähän pienempiä. Hei. Juu. Onko sauna vihollisia? Ei näy. Mä tuun siihen asemaan. Mennä. Liikkuu! Tää tulee suojaa, liikkuu! Laitetaan suojaa, liikkuu. Etene! Saunasena liikkuu! Liikkuu! Siinä on niin vaikea. On siinä värsyt, mä en nyt tää... Pitäkää haukkuja silmällä aina. Haista näkökulma. Joo. Joo. Täällä, Juma. Apua!
Näki tuolla kerran. Suoraan paljon pitää. Pitäkää haukat selvillä. Kattokaa. Tää on vanki tossa. Toimistossa. Tai on kulmahuone. Kuva. Toi. No se mitä? Aika liukkaa. Anna ku... Ai joo, tää on tyhjä jopa tällä kertaa. Joo. Tää on aika hyvin. Näytä. Ei voi pitää. Eiks Marko ole aina etäspäin? Saatana! Ai joo. Vittu! Se on tippunut. Mistä helvetit? Osu! Mitä hel... Mikä siellä? Hei, kato! Mitä väliä? Hei! Vittu täällä on värillisiä, mitä te teette? Hyökkäjä. Se on tyhjä lipas. Joo. Vapaukutti tyhjä. Ei saadaan osu. Ei mistä helvetit? Mit? Ai joo, tää on se osuma. Mistä ne on? Osuuko se aseeseen? Aseeseen joo, mutta mä en tiedä osuuks muuhun. Mistä taju? Tuolta alta se tuli aina. Mitä helvettiä sieltä huuetaan, että osumaan tuonne? Vedetään pikkuun tuonne sarjalle. Laske sarja tonne. Mitäs muukaan auta? Joo, siinä on nyt. Mä en näe mitään, mulla on maskihuuri. Siinä on mullakin. Se on tossa välikaton alla. Joo. Enkä se päädy tarjastaa. No tuleehan vipinällä. Tippunut. Oot tippunut. Oot tippunut. Missä ne on? Välikaton alla sieltä tulee nyt tippunut. Okei, siinä on tippunut. Kova kenkkää. Siellä. Siellä on vissiin toinen vielä. Hallissakin. Okei. Paattivangit tiedät, tuolla kyllä yhtään. No ampukaa perkele toinen tyhjäksi, nyt päästään valtaa loput. Onks rakennukset tyhjiä? Ei. Ei oo hallissa ja tuossa katon alla on vielä yksi. Ai niin. Älä ammu sokkona. No meinasin, laitatko pään tonne vai? Vittu kun saatana ne on sivuuttuu. Ai vittu, tässä on yksi. Joo. On vielä yksi. Onko se ihan miettivä? En näe. Älä ammu. En mä näe yhtään. Pelkätään. Venatkaas tota hetki, kun mä tuun tän kanssa takasko. Okei. Okei. Tippunut tulee.
Mä en ymmärrä miksi, mutta ei mukaan tarvitse. Nyt jos sä sanot, että täällä on vielä. Kaatunut mä en puhu, mutta mä haluaisin vaan tiedustella, mitä vittua sä teet täällä, kun taistelu on toisen puolella kenttää. Tiedän. Tää on suunnilleen, jos satut muistaa. On se tippunut. On se. Op. Ei kun vauhtia! No niin, ja sieltä tulee. Kakkoskerros on meidän hallussa vai? Anna mun Pistoolin, mä haluan ammuskreettaa. Hyvä. Hallistaa täällä vielä vihardeen. Joo, ja sit on vielä välikaton alla, mä menen siivoosen täällä. Välikaton alla. Joo. Mä siivoisin niinku viime kerralla, kun ammut nyt tippunut ihan vitusti. Pihlainen ei tykännyt. No ei varmaan joo, kun vittu kun mä näen sinne. No kun mä sanoin, että siellä on tippunut, että sä vaan vittu hyppäät sen me tampuun nyt. No en mä puhuttu se millä. Sä otanut sodista. Moi. Musta tuntuu, että Vesa, susta tulee sit kun sä oot iso. Kiva joo. Ei sitä sotaa näin käy. Sieltä mulla oli riittämään. On riittämään. Onko se pannuhan? Moi. Onko hallissa? Se on yläkerta jo siivattu. Okei. Onko toi nyt siivattu? On, siivottiin. Onko se tyhjä? On. Täysin? On. No katso, se on tyhjä, mutta ei hallissa. No menkää siitä aukosta alas, siellä on omat ja sillä kohtaa. No tee pistooli nyt. No missä mahtaa olla? Kulmalla ihan heti tuolla vasemmassa. Eikö oikeassa laidassa? Mikä toi ihan perimmäistä? Tippuuko se? No missähän kulmassa? Varrakos. Tällä puolella, tolla puolella. Mä en tiedä yhtään. Sieltä tulee tippunut. Ja nyt lähtee rätkyttää vai? Joo. En mä kuule mitään. Häh? Ah. Tarvii megafonin. Up. Eikä tullut naama. Mistä? Juu. Kuulija säästää. Ai kuuluuko se? No joo. Täkä. No, mitäs se vielä siinä oikein? Se on lippuside. Mitä helvettiä? Ei lippusiteet sallita. Lippusiteellä ihan selvästi. Joo, tää periaatteessa. Mä vähän veikkaa, kun mä tän tyhjensin, että niin Aika netisti meni. Joo, paitsi mä en kyllä ihan oikeesti kuulu yhtään mitään. Mä kyllä kuulin sen valituksen. Häh? Mä kuulin selle, että ei vissiin kohti arvostanut. Ei, joo, vissi oikee, että Musta tuntuu, että tuli pari kirjoisanaa kyllä väliin. Joo, sen verran mä kuulin, että jotain perkelettä sieltä tai jotain sinne suuntaan tuli, mutta mistään muusta mä en kyllä kuulu mitään. Tää nimittäin pitää sen verran mekkalaa. Ihan oikeesti niinku. Oli ihan siisti näkö, kun kaveri vetää siinä ihan vaan pystyisi. No ei se mitään, se on varmaan YouTubessa, jos tää kamera vaan nauhoittaa. Kyllä se vilkkuu vähän. No se on hyvä se. Kun tulee kirvestä selkeä. Niin kannattaa juosta kyllä. Mahdollisesti.